Riikka Lehtonen, mikä on sun menopeli? No mulla on tommonen Jaguarin XF 4.2 litrainen V8. Minkä takia tämä auto? No itse asiassa ulkomaille teki mieli ostaa autoja. Mä oon pienestä asti unelmoinut Porschesta, mutta sit siihen ei olisi ihan mahtunut mun tavarat ja kuitenkin tykkään nopeista ja vähän tämmöisistä sporttiautoista, niin tässä on kuitenkin sitten tilaa, mutta sitten sitä sporttia ja tosi hyvää mukavuutta siihen ajoon, niin sitä kautta se sitten löytyi että toki nyt ulkonäkö merkkaa autossa paljon. Oletko ollut tyytyväinen? Olen itse asiassa ollut tosi tyytyväinen, että ajomukavuuksilta on ihan tosi kiva ajaa ja mä tykkään ajaa ja sit tykkään olla autossa, niin olen ollut kyllä tosi tyytyväinen. Minkälainen kuski sä olet? No mä oon aika rauhallinen kuski, että toki niinku kyllä se nopeus viehättää. Tykkäisin kyllä niinku, että esimerkiksi ne Saksan autobaanat, niin onhan se kiva siellä luukuttaa ja ettei niitä rajoituksia aina oo, mutta pitäähän sielläkin olla järkevää, että ei omia rajojaan kovempaa saa ajaa. Missä ne sun rajat kulkee? Kuinka kovaa oot autobaanilla ajanut? No kyllä mä tällä on. Pakkohan tätä oli tietenkin siellä koittaa, kun sai koittaa, että ajoin sitten sen vähän reilu 200. Sanoit, että oot pikkutytöstä asti haaveillut hienosta autosta. Mistä semmonen on saanut alkunsa? No se on varmaan tullut, että mulle vanhemmat on ajanut rallia, joka mies luokkaa, ja sieltä varmaan jäänyt semmonen tietty nopeus siihen elämään ja tykännyt. No äiti on tykännyt aina, halunnut sporttiautoa, että meillä on ollut kuitenkin perheessä ihan niin kuin normaali autoja ja niin kuin, että sieltä on tullut sit niin kuin se Porsche ja Ferrari. Ja... Onko se äiti päässyt vaikuttaa sun tämän auton valintaan? Ei. Ei se kyllä, ei se ole kyllä. Onko kyllä hän se... hyväksynyt? On hyväksynyt, että tietenkin vähän sanoo, että no aika paljon se kuluttaa. Että... Susta tuli lentopalloilija, ei rallikuski. Minkä takia? Itse asiassa isä lupasi mulle silloin pienenä, että hän tekee mulle auton, mutta sitten ja ehkä haittaisi mulle lupaakin niin kuin alaikäisenä, että voisin mennä rallikisoihin, mutta sitten kun rupesi tulemaan sitä urheilumenestystä, niin isä sanoi, että mitä jos nyt vaan pelaisit tuota lentopalloa ja jätetään se ralli väliin. Sä oot maailman kovimmissa lentopalloliikoissa saavuttanut oikeastaan niin paljon kuin on mahdollista. Missä nyt on tavoitteet? Mitä multa puuttuu, niin mä en ole sitten Suomen lipun alla kuitenkaan tehnyt mitään, niin se on semmoinen, se vaatii multa lajinvaihdoksen, eli lentopallo vaihtuu nyt sitten beachvolleihin ja sieltä mä en ole käynyt yhtiäkään EM-kisoja, MM-kisoja, olympialaisia urani aikana. Kyllä mulla se voiton tahto on sieltä pienestä asti kovaa kulkenut tämän koko uran ajan mukana, niin mä haluan sen niin kuin katsoa, että mihin asti mä siellä pääsen. Tuntuu, että urheilussa mikä ei riitä, niin mites sitten näiden autojen kanssa? No mä oon vähän tyyppinä semmonen, että tyyliin mikään ei riitä, mutta kyllä mä sitten niin yritän tyytyä ja välillä aina pysähtyä ja miettiä, niin kun, että mistä ne mennään syvällisempi, että mistä ne onnellisuudet, mistä se koostuu, niin eihän se niin kun autoista koostu. Ihanasti sanottu.